tai jotain tämmöstä. Olisiko ollut, no ei se euroissa ollut. Varmaan markoissa 300 markkaa. Ei kun 500 markkaa. Ja sit taas koko auto, kaikki ne koreineen, kaikki ne muineen, niin se oli 300 markkaa. Ja sitten yksi äijä tuosta Karhuvuoresta osti. Ehtona oli se, että se ajetaan sen siihen niin Loitsuteen, missä se asuu. Eihän se ollut mitään muuta kuin soittaa pallon silmälle ja sanoa, että avaimesta käytiin ja kohti Karhuvuorta. Sinne se vietiin ja saatiin muistaakseni just yli 300 markkaa. Päästiin paskasta eroon ja kaikki oli helvetin tyytyväisiä. Muutama vuosi tai myöhemmin niin hommasin samanlaisen E21 ja siihen isäukkoni ampui harppuunankaan niin, että on etusiipeen reijän, niin pojat luulivat, että siinä on ammuttu 2 kakkosa. Siitäkin sai muutama 100 euroa voittoa silloin. Se oli euroaikaa, sen mä muistan. Mä ostin sen muistaakseni 70 euroa sen Bemarin. Eikä niin, mitä sitten alussa oli niinku näitä vakuutusmaksuja ja muita maksuja maksamatta, niin mä maksoin ne pois. Ja sitten sain sen auton itselleni ja siinä oli varmaan just vajaa puoli vuosi leimaa jäljellä. Siitäkin tuli jo myöhemmin ongelmia sitä alusta. Silloin oli jo käyty jotain bensaa varastamassa ja jotain muuta. Ja se rekisteri oli nähty, mutta se on sitten taas tarinakertomus erikseen. Joskus kun muistan, niin kerron senkin.